Aha, luukku numero 17. Täällä tuulee, olen tässä nyt tässä verannalla. Raikkaassa tuulessa, mutta tällä ei kovin kauan viitsi istua, kun jo kylvä tulee. Lumikin suli taas pois ja tosiaan niin keskiviikon luukku. Keskiviikkona minulla on menoja taas kauppiastavaratalolle päin. Ja tosiaan tämä on keskiviikon luukku, että silloin minä jo siellä olen, kun tämä nyt vihdoin avataan. Mutta tosiaan täällä on tosiaan aika vilpoisia ja lumet on sulanut ja joulukuu on tosiaan jo hyvässä vauhdissa, että kohta on enää reilu viikko jouluun. Viikko ja pari päivää. Niin on jouluaatto. Tässä. Joo, kyllä. Räkätikki on meluamassa joutseniakin näin tossa, mutta täällä nyt ei ole joutsenia. Täällä vain jonkun räkätti menee tuonne muualle. Mutta ihan on syksyiset tunnelmat, vaikka jo joulukuu on. Ja tuulee, paljon tuulee.